Korjaamo Kino on ollut vuoden verran telakalla tässä, ei ollut mitään toimintaa. Nyt sitten palataan takaisin hommiin ja uuden omistajien johdolla. Te olette osa sitä porukkaa. Kertokaa vähän, että mistä on kyse. Leffa vastaava Antti voi aloittaa. Joo, eli kulttuuritehdas Korjaamo on vaihtoon omistajaa tuossa reilu vuosi sitten. Ja ollaan meitä on 5 kaverusta, joista ollaan Jaajon kanssa sitten 2 näistä 5. Nykyään sitten on taas mahdollista levittää ja näyttää elokuvia, kun nuo rajoitukset tuosta häipyy, niin me avataan tänään tämä Korjaamo Kino, joka on tässä Stadin ytimessä oleva tämmöinen aivan mielettömän hieno elokuvateatteri. Ja avataan myös sitten tietysti parhaalla mahdollisella elokuvalla, niin. Eli James Bond, No Time to Die, näin eilen leffa, ja se on niinku, se on 5 tähden leffa. Se on paras Bondi, mitä mä ikinä nähnyt. Onko? Ihan ylivoimaisesti. Mä voisin sanoa siis sen verran, että niin kuin näkyy, niin tänne mahtuu reilu 100 ihmistä tänne leffateatteriin ja ei ole tämmöistä toisenlaista Suomessa. Et kun ottaa huomioon, että minkälainen miljöö tää on, että sä voit mennä sisäpihalle, ottaa kivoja lamppuja alle, niin lasin viiniä ja sitten tulla tänne, etkot, jatkot leffalle, voit kavereiden kanssa käydä vähän sitä leffaa läpi. Ja täällä on samaan aikaan, kun alkaa elokuvia, niin täällä on keikkoja ja kaikkea muuta, että kiva, mukava paikka. Ja nyt varsinkin, kun tänne tuli tuo popcorniautomaatti, kiitos Antti siitä, niin meillä on myös toimistot meinaan täällä, niin koko päivä haisee popcorni. Että kiva mesta. Popcornissa ei ole kaloreita, mutta siinä on suolaa, niin ei ihan saa silmiä auki nyttenkään. Niin nimenomaan siitä johtuu. miksi te lähdette mukaan? Siis leffateatteribisnekseen, kaikki tietää, että teillä on noin 100 rautaa tulossa muutenkin. Niin. No mä voin vastata tähän suoralta käsin, että kun hiekkalaatikkoystäväni Timi soitti mulle ja kertoi, että tähän olisi mahdollisuus lähteä mukaan. Ja hän kysyi myös samalla, että ootko sä käynyt milloin viimeksi Korjaamolla? Niin sitten mä katsoin kartasta, että missä on Korjaamo. Ja sitten sen jälkeen mä katsoin kuvia, että vitsi mikä paikka. Ja mä mietin, että miksi mä en ole käynyt täällä. Niin sitten mä ymmärsin, että mun on pakko lähteä tähän mukaan, jotta mä saan kaikki ihmiset tulee tänne. Koska tää on mennyt multa jostain kumman syystä ihan ohi. No mulla on aika helppo vastata tähän. Mä oon näyttelijä, oon tehnyt muutaman elokuvan ja sitten mulla on Red Carpet -elokuvafestivaali ja mä oon 4:lla kotimaisen elokuvan päällikkö, niin pitäähän mulla nyt oma elokuvateatteri olla. Se on just näin, mutta sä tarvitset mutsien rinnalle kertomaan kaikille, että täällä on se elokuvateatteri. Totta, kato, jokaisella meistä on niinku roolimme. Joo. Kuulostaa nerokkaalta. Kertokaa loppuun vielä, että mitkä on teidän henkilökohtaiset leffatärpit? Ajatteko mennä väijymään Halloween Killsia tai vastaavaa? Kauhua vai draamaa vai minkälaista? No itse aion mennä katsomaan vielä, kun se on elokuvateatterissa, niin Luokkakokous 3 elokuva. En ole kerinyt sitä käydä katsomassa. Se on kuulemma hyvä. Mäkin muuten satun näyttelemään siinä Luokkakokous 3. Mäkään en ole nähnyt sitä vielä isolta kankaalta. Mä oon nähnyt sen linkin takaa. Se on edelleen elokuvateattereissa. Se kannattaa käydä katsomassa. Sitten tietysti Bondi. Ja jos ajatellaan, meilläkin on liuta lapsia, niin Pertsa ja Kilu rokkaa tuolla elokuvateattereissa parhaillaan. Se on vuoden katsotuin kotimainen perhe-elokuva. Ja sitten yksi elokuva, mitä mä otan tosi paljon, missä säkin oot tavallaan mukana, on Syke-hätätila, eli Syke-sarjasta tehty elokuva, joka piti tulla jo vuosi sitten, mutta nyt rajoitusten takia se tulee ensi viikolla, taidetaan julkaista päivä, mutta ihan pian. Eli Syke-leffa otan tosi paljon. Jäämme jännityksellä odottamaan, ovatko nämä ehdolla parhaan ulkomaisen elokuvan Oscar-ehdokkaaksi, mutta kiitos teille haastattelulle. Kiitos.